lähdetään. Hyvä. Minähän on nopsa-alkainen kaveri, muuten tämän vuoden SM hopeametalisti meneissä, että taitoa ja asennetta lajiin löytyy. Ei välitystä nyt kiskuvirheestä liin. Kova liike on tuolla kaverilla kyllä. Sieltä poikittiin sivuun. Kiire kun on, niin kaiken näköistä käy. Seuraava ottaa koirat kiinni ja sitten tullaan taas, mennään. Katsotaan, että toinen koira lähtee perään, nyt tulee matsia matkalla ja sitten mentiin taas. Jos ei tästä tule kaverilla hiki, niin on kova mies. On nyt samantyyppisiä koiria vietävänä, ettei tarvittu mutsailla ohjaamiseen eikä niin samalla paljon. No, ehkä sieltä eroja löytyy. Kato, tää hyppäs toiselle puolelle. Edellä hyppäs oikealle, tää vasemmalle. Ja hakkaa kolmatta suoraan kehitystä. Ampujoukot lassoa koiran ja aika selkeästi alkaa tuo vauhti hiipumaan. No, en nyt enää ehdi ohjaamaankaan. Sen verran tuo vauhti hiipuu. Painaa, painaa, Ville! Valmiina maalialueella. Ja turvattomia. Tässä helteessä tuo homma, niin jokainen voi kokeilla, mitä mahtaa tuntua. Ja kun Ville ei vielä ole niitä hitaampia liikkuja tuolla, mutta onhan tuolla vauhti nyt selvästi hinastunut. Miksei mies juo? Vielä olisi yksi jäljellä, jos Satu tulee minun laskusta sekas, Ville. Vielä yksi. Only one. Paina! Nyt pitää jo vähän hengähtää. Oi, tämä meni ihan oikein tuon alun. Ja vauhti. Aivan sinuun. Ja ykkös meidän kehän vierestä. Noin. Vieläkö pysyy jalat kasassa vai joko alkaa mennä sektoripuolelle? Ei ole enää niin renno ja lennosta näköistä juokseminen, tuli ekakoiran kohdalla. Ville varmasti ajattelee, että kaikkien jumalistettä tulee luvattua.